Henri Nikkanen, sinut ja Mikko Kokkonen on valittu tuonne U20-siin Kanadaan. Onneksi olkoon, miltä tämä valinta tuntuu? Kiitos paljon. Totta kai mukava, että valinta tuli. Ja nuori MM-kisat kuitenkin semmoinen, mikä nyt itselläkin viimeinen vuosi mahdollisuus pelata, että on vanhinta ikäluokkaa, niin tietysti hieno päästä kokeen, ei vielä arvokisoja ole tullut koettua, niin hieno saada se mahdollisuus. No minkälaisia odotuksia luot tälle kisareissulle? No varmaan niitä odotuksia, mitä jokainen suomalainen, joka kisoja seuraa ja reissuun lähtee, että eihän siellä muuta tavoitetta ole kuin kulta tulla kotia. Mutta pitkä on tie siihen, että mennään päivä kerralla. No Mikko Kokkonen on ollut aikaisemminkin näissä ympyröissä mukana. Sinä olet nyt ensikertalainen, niin onko sieltä tullut mitään vinkkiä reissuun? No ei hirveästi ole misen kanssa keretty vielä reissusta puhua. Et nyt tähän mennessä oltiin kuitenkin keskitytty vielä ihan tähän liiga-arkeen ja sitten keskitytään reissuun, kun on reissuaika. No niin, paljon tsemppiä reissulle. Hyvä, kiitos paljon.